Ok, eli nyt siitä rupeaa pikkuhiljaa saamaan selvää, eli terve, mä oon Lupu edelleen ja vielä, kaikki tietää sen, mutta sanon sen uudestaan. Mut kipsit helvettiin ja me ruvetaan mättää, eli kyseessähän on siis Overwatch, Blizzardin uusi tämmönen FPS, rähinä-mähinä, vähän tommoseen pikkusarjakuvatyyliin, ja sen verran mä kerkesin tätä koittaa, että mä menin tutoriaalin läpi. Eli mulle minkään näköistä käsitystä, että mihinkä mä oon oikein rupeamassa. Mutta se varmaan selviää kohta. Ja mehän ei juman kautta pelata mitään tietokonejuntteja vastaan, vaan mehän lähdetään saman tien rähiseen tonne ihan kunnon peleihin. Totta kai. Sillä tavalla. Junttaan, onko free to play? Joo, siis en tiedä minkälainen tästä on tulossa, mutta niin kuin ainakin so far. Open beta. Ei kun closed beta. Sori, anteeksi. Ja odotellaan. Matchin alkamista. Larvado. Cool. Jep. Kuten myös minä. No niin, sitten päästään rähisiin. You hear sounds from your enemies more prominently than tose. Joo, jotain semmoista. Saanko mä valita kuka mä oon? Ei vitsi, paha helmi. Mä haluun tää. Kiitos. Mä en tiedä yhtään mitä tää tekee. Joku toinen on saman näköinen. Jeesus. Arvaanto larvis, millä olla meet? Tällä. Reaper vissiin. Koska tää oli päheen näkönen. Oho! Mitä tapahtuu? Aha, tää tekee noin. Ok. Ja jos mä oon tähän mennessä ollut paska kaikissa peleissä, millä mä pelaan, niin voin kertoa, että FPS on sitten vielä sellaisia, että niinku... on niin paljon kämäsempi näissä kuin missään muussa. No mutta katsotaan mitä tapahtuu. Mitäköhän muuta tää osaa? Pitäisköhän meidän verota, että toi ovi aukee? Varmaa. Okei, tuolla voi tehdä noin. Selvä. Eli mennään nyt jo! Pyrkälö! Jaha! Vittut mistä lippaiden lataamista. Mitäköhän mä nyt tein? En tiedä, painoin eetä. Mitä mun kokeilla ensin, mitä tää tekee? Aa, ok! Ymmärsin. Tai siis, en varsinaisesti, mutta... joo. Olipas hauska! Kuole, saatana! Heippa! Ai! Tää on ihan vitu helmeä. Mulla ei ole mitään käsitystä, mitä mun täytyy tehdä. Vaihdetaan sit hahmoa. Katsotaan, mitä muita täällä on. No ei tollaista. Kauhees kadunat. Noni! Osanderi! Joo. Tällä on tämmönen keppi. Mitäköhän tää osaa? Escort the payload. Tää on hiileri! Ok! Pysykää hengissä! Tällä.
Sori kaveri. Ei mitään käsitystä mitä mä teen, mut hei. Mä yritän pitää teitä kauheesti elossa. Joo, ei oo mun herra. Ei kyllä. Onks täällä pysy? No on. No niin, hyvä. Sitten tilaa, saatana. Mikään tämä on? Ei se nyt varsinaisesti kiinnosta. Ai! Voinko mä hilata itteeni? No en. Pysy hengissä! Mieluummin kuin mä! No niin, hyvä. Taas päästään räiseen. Mä tapoin sen. Jes! Tapoin toisenkin! Eihän tästä nyt tuu hevon helvettiä. Ja seuraava tytsy. No niin, nyt rupee näyttää jo pyssyltä. Kyllä. Oi, okei. Okay. Mitäköhän tää tekee? Täytyy vissiin ampua tota, ja näyttää kovasti. Tää kuuluu, oi! Palauta! En tiedä yhtään mitä näistä napeista tapahtuu, mutta ei se mitään haittaa. Ai. Ota se konkkutyyppi, kuka se näistä on? Ai, kun nyt näköjään mennään vielä tällä. Okei. Okay. Unohdin vaihtaa hahmoa, sori. Tuolla rähistää, joten ei muuta kuin sinne vaan. Varmaan kuoli joku oma, mutta... Mitäköhän tosta eestä tapaa, kun niin se oli tollanen. Oh, sorppa! Omat helvettiin sieltä tieltä. Ai! Älä päälle käy, saatana. No, se ei menny ihan putkeen, ei se mitään, uusi hero. Nyt tommonen kaupo, kyllä. Kyllä, joo, tottakai. Okei, tää tekee kans ton. Mitähän muuta tää osaa? Jaha, selvä. Let's get this moving. This might stop. Mikä se oli? Oliko se vihu ja tuliko se päälle? No eihän mä en tosu saatana tällä ladon seinäänkään. No mutta voitin kato silti. Juntoon, onko tää taas semmonen klassipohjan FPS? Jotenkin itseäni ajaa tosi kauas kaikki klassiperseilyt. Borderlandsikin olisi hyvä peli muuten, mutta se RPG-ominaisuus vituttaa. No siis, tuota... joo. On. Mitä mä nyt tosta nopeasti ymmärsin, niin tässä oli kai jotenkin niinku... Ylepsi-tankki. Mikähän tää on? Like tää mä nyt tein. Ei. Tää oli kiva. Tästä mä tykkäsin.
Ihan seuraava. Goldron, tää menee vähän samaan kastiin TF kanssa. Kaikilla on omat jopit hahmovalinta ja X määrä JN. Ei, joo, mä vähän kattelin. No niin. Joo, niin. Nyt näyttää hyvältä. Se. Oi kyllä, kyllä. Mulla on vaan jotenkin sellainen kutina tuolla hadurin puolella, että tää ei oo mikään ihan kauheen tipupeli. Mutta eihän sitä sitten koskaan tiedä. Tossa on tommonen helttipä. Tulisko ne tuolta? Kukaan tää charge laittaa? Chargeri. Ennäkö jää? Siihen oli lasi edessä tietysti. Mä en tiedä tuliko siihen reikä. Vai näyttääkö se vaan siitä? Prepare your defenses. Olikohan toi joku harjoitus? En mä nyt kyllä kuollutkaan. Okei, okay, etiä. Tuntuukos tämä Overwatch yhtään Team Fortressilla vai ei? No, jotkut on tossa nyt vähän niin väittänyt, mutta jotenkin mä en ainakaan itse vielä sellaisena kauheasti tätä pitänyt. On tässä nyt tietysti jotain samojakin asioita, mutta... ei. Mitäköhän tää ei tekee? Attackers incoming in 30 seconds. Mikähän toi on? Katsotaan, onko tästä snipusta mitään hyötyä tässä pelissä. Vähän veikkaa, että tää on turhan nopea temponen peli. Tähän klassiin. Ai siis, eikä tää nyt tähän turhaa on. Fuck yeah! Ja onkohan toi omien kilpi sellainen, että siitä ei pysty ampuu itekään läpi. Ihan sillä kysyn, koska tämä peli kiinnostaa ihan helvetisti. Joo, no ei kai. Siitä vaan kokeilemaan. Katkerana odotellaan vaan, josko se avain sieltä joskus. Poliisi. Sinne vaan ilmoittautuu, että minä haluun pelata, niin katsotaan, koska sieltä joskus ilmaa. Voisitko sä nyt mennä sen kilven kaa helvettiin? Voi paska! Asia on vissi joku hiileri kikkailemassa. Näköjään. Jumaan kautta, mähän pudotan täällä jengiä. Aaaaaah!
Jesus! Tästä klassista minä pidän. Tää on hyvä, tää on hyvä, tää on hyvä. Joo, mä vaihdan kohta johonkin mielenkiintoisempaan klassiin, mutta nyt mä haluan saada kerrankin jotain aikaiseksi tällaisessa pelissä. Antakaa mun hetken aikaa nauttia mun oloistani. On ehkä vähän kämperi tällaiseen peliin, mut hei. Perkele. Aa, kato! Jeesus, tässähän on kaikkea tommosia hienoja skillijuttujakin. Aha, flop. Mikähän se on? Ai! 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 No mut hei! Mä olin bestest ever. Otetaas toi tavis. Sanoin, että tää on vähän sama kuin aikoinaan kaikkien Doomin jälkeläisiä sanottiin Doomin kaltaisiksi peleiksi, jotka oli FPS-pelejä. Puh, no nii. Niin. Ja kaikki MMORPG:t on voveja. No mut klasseen on ihan samanlainen healer ja toi tommonen flop flop granaatteja heittelevä epä. Joo. No hyvin vähän on pelannut Defiä, mutta jonkun verran. Hyvin, hyvin, hyvin vähän. Mä en oikein FPS-peleihin. Oi, epäche, ho! He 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 he! Bobe, te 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 bakin, kehkoet, niin. Puhun myös kielillä. Tämähän on ihan käpynen tää. Stop the payload! Run, Forrest! No ihan. Oi! You've gotta be kidding me. Mikä? Mikä sinä olet? Kylli, kylli. Mä oon niin hyvä tässä. Minkälainen tässä on joku levusysteemi tai joku, että tai niinku toi matchmakingkin ylipäätänsä. Onks kellään mitään käsitystä? Oho, ammui vähän itteni ehkä. Jotain tapahtu, mut ok. Seuraava klassi, mitäköhän tollaa? Ai siis hyvä. Dynaaminen FPS-ahvulla. Tämmösiä löytyy paljon muitakin. Healer on aika yleinen supportti PVP:ssä, mutta varmaan vaaditaan enemmän tämmösiä pelejä, ettei niitä verrata Team Fortressiinkin. Aha! Sanoisin, että selvä. Tekninen peli tää ainakin selkeästi on. On kyllä joo, ja mä vähän itse asiassa jopa yllätyin tuossa snipusta sillä tavalla, että vaikka tää onkin tämmönen niinku mennään eikä meinata ja liikutaan koko ajan, niin silti tosta oli hyötyä. Mä olin hyvin skeptinen sen suhteen niinku alussa. Tuo oli äsken joku. Mä ei sen varmaan enää siellä. Sitten tulee sieltä tampaa, mutta totta kai se tulee. Ai ai! Ei se nyt ihan mennyt silleen, kun mä ajattelin. Haluan kokeilla tätä uudestaan. Nyt yksi asia jokaisessa pelissä. Mä eksyn. Aina.
60 seconds remaining. Tässä on sentään hyvä toi, että näkyy pikkusen seinistä lävitse, niin se auttaa mua jonkun verran, mutta... Miks tää tekee näin? No pitääks tota pitää pohjassa? Ei, mitä? Koitetaan nyt vielä. Ei. Tää on kauhean epämukavaa, että tää tekee näin. Meistä olisi kauhean kiva, että tää niinku pysyy. Ei, tässä on selvästi joku. Ok. Nyt tää sitten teki ton turrettinsa. Nyt tää ei suostu ottaa sitä pois. Tässä nyt on selvästi vähän ehkä pissiä puuron pohjalla, mutta... ehkä vähän hämmentävää. Ok, en tiedä. En tiedä. Whatever. Noin, olihan se nyt ihan selvä asia, että me voitettiin tää ihan niinku saatanolla. Mitähän nää on? Mutta tästä minä pidän tästä snipusta, tää on kiva. Ei muuta, kohta alkaa uutta. Lopussa naama peittää pelichatin. Joo, niin. Itelle tulee mieleen hektisyydestä muun muassa QLK ja Unreal Tournament myös. Markkinarakoa siis löytynee tällaisilla peleillä. Kyllä joo, ja... Ainakin henkilökohtaisesti mä itse niinku tai tykkään enemmän tällaisista niinku niin sanotusti aivottomista rähinöistä, jotka on vaan niinku eikä niinku mitään sellaista itu nobo, sä oot ihan perseestä, me helvettiin tältä servulta. En tiedä, onko sitten vasta nyt vaan niinku pelin alkuvaihe ja silleen... Mut kuitenkin. Aa, tää ei voi tehdä noinkin. Ok! Ammuksää mua, hä? Vähän tätä jollain... Aa, ok! Ei. Se olikin vaan kävely. Tää nyt räisee jo! Peli on vielä alkanukka. Se muuten sitten voi kestää ehkä tunnin tai kaksi tai kuusi ennen kuin mä... pääsen käyttämään ensimmäisen kerran mitään ulteja, niin että tota... Täällä on hyviä snipuu paikkoja.
Off topic, mitäs tapahtuu muun TV-standilla lauantaina digiexpolla siis tietenkin? En yhtään osaa sanoa, koska antakaa mulle anteeksi, mä en oo siellä. Mä menen taas kämppiin. Vähän täällä mitään hyviä kämppipaikkoja. Koska kämppiminen on kivaa. Okei, fall damage. On. Ei ku, onko. Wow! Rauhoitu! Pää kämperi täällä bingo. Ai! Jeffre, lupu kun on itelle muutenkin tuntematon naama muun TV:llä, niin kerros mikä on huonoin pelikokemus, jonka olet kokenut NS-pelaajaurasi aikana. Mä nyt en sitten varsinaisesti pelaajaurasta tiedä. Mä oon vaan tämmönen. Mä tykkään pelata, mä en osaa pelata. Mä nautin pelaamisesta, mut mä oon paska siitä. Mut niin kauan kun se niinku... Niin, no siis sanotaan nyt vaikka näin, että sen takia mä muun muassa lopetin LOLin pelaamisen, että se ei ollu enää kivaa. Koska se rupes meneen realiseksi vineemiseksi. Eikä muka tuu, ei tuu! Mä oon silloin toisessa päässä Suomeen kenkkaloimassa. Mikä helvetin? Lapamato. Jeesus. Ai! Mistä sä oot? Hetkinen. Au. Perskele! Tällähän pystyy ampuun tavallisestikin. Jumanskekka. Pahan siistiä. No blää. Loli oli syöpää, joo. Ei onneksi enää ehdi oikeastaan muuta kuin Hearthstonea pelata. On mulla sielläkin käyttäjä, mutta en oo mikään aktiivi pelaajilija. Tai siis käyttäjä, tää on siis sama käyttäjä, tää on Battlefieldissä, mutta siis you get the point! Tuu siihen eteen! Tää homma. Aukkumasanana, en halventavana seksuaalivähemmistöjä kohtaan. Ei, Alsa, nykyään aika monesta pelissä tehdään aika lailla kilpailullinen. Ja taas on ihan hyvä niin. Ai. Jeesus! Pakoon! Menkää te sinne tappeleen, mä jään tänne oleen turvassa. Hyvä diili! Se olikin oma. Saisinkohan mä tästä? Jeesus! Taas toi lapamato! Ne tappoo mut. Ai tähän saa petakin nykyään. Kyllä joo, eilen alkoi peta. Jotkut sai, suurin osa ei. Se on, kato kun on tämmönen harva valittu, ihana ja kaunis, niin tota. Se johtuu ihan vaan siitä. Nyt tuli kyllä kuonoa. Voi pasteli. Play of the game. Oh.
Nice. Häh, jousipyssy. Pakko kokeilla. Ite en muita korttipelejä pelaa kuin Veis, Varts ja Animu-korttipeli. Ei sano mitään, kyllä. Magic the Gathering joku peli mulla on, mutta... No, oikeestaan, mutta ku... Jonku pari... Niinku noita perusquestimatseja pelannut. Se voisi olla ihan hauska, kun siihen vähän... perehtyis. No sit on tietysti Pokemon TCG. Nyt on diippiä. Joo, altaan syvässä päässä. No, jos en mä nyt rähise tolla enää. Missäs se oli se jousipyssymies? Ei, nää oli hiilereitä nää, ei semmosia. Se oli tää! Kyllä. Noni, joko mennään? With every death comes honor. With honor, redemption. Tähän kaikkea tää osaa. Aika silleen hienoa, että tällä kaverilla on loputtomat noi kuudet. Myös tän jouskarin tähtäimestä paljon. Attackers incoming in 30 seconds. Look at this team. Tosta paisti. Tuleeko heitä tuolta? Jaha. Nyt toi jännän näköinen värkki. Haluan tuon hanskan. Ei se oo tossa mun perseen oli se A. Koko! Ei ihan tiiä mitiä. Mitä on vähän pelannut hasaneja, mutta on aika ruosteet siitä tai jotakin. Joo. Jaha, mikähän tämä se sitten on? Kokeillaan! Tuttuja tapahtu. Asuin kaveria jalkaa. Mutta se oli kyllä aika lailla siinä. Joo, vetää vietällä tää. Vaikuttaa ihan siltä, että ai, meillä on täällä ihan TCG-pelaaja. Kuljetko tapahtumista pelaamassa? Ei, kun siis meinasin... Tai siis, no, jos edes vähän meinasit muka tarkoittaa mua, niin ei, kun sitten jatkoinen versio. Hardzone on silleen, että voitat, jos et oo kuollut kunnateen vuoroon mennessä. Ah, häpätje! Joo, pitäskään keskittää peli, joo. Tarkoittaakohan toi niinku, että siellä on häätä? Voi olla. Tossa se oli, saatana, eikä... Se kävi päälle. Joo, ei oo mun hahmo täällä. Mitäs muita täällä on? Mikäs sää on? Ok. Näyttää sen verran meikäläiseltä, että otetaan se. No nyt on sitten mielenkiinnolla rakennettu pyssy, että Joo. Joo. Mä olen katkari siitä tavaraa, kun päivällä ja servut alhaalla. Miten saitte petä kiinni? Ihan vaan... Lisarisin sivuilla sinne vaan. Jaha! Okei, tää ampuu...
superpalloja. Interesting. Ai jaha, ok. No joo. Ei. Nope. Ei. Ammuit mut sitten tollasella. Ok. Toi oli kiva toi videomerker, mutta en mene pelkästään sen pelaamiseen, niin tekitään tolla. Eksettiin. Naurettava pommi. Naurettava. No oli se vähän naurettavakin, mutta naurava pommityyppi. Joo, en osannut pelata sillä. Tää ampuu suoraan noita pommejansa, niin tää on paljon kivempi. Tuleeko vielä lisää petakiitä? Ei kuule mitään käsitystä. Okei. Kyllä. That's how you do it, if you know what I mean. Fuck. Ohoho! Ei tulla mulle, kuule. Oho, oi. Minähän tuo toimii, eikä toimi. Mikä toimii? Oho! Ups! Mitä näin ostaa? Digivipeiluuskona. Pikavipeiluuskona. Oh, no se on nyt vaihtoehto. Mene näky! Hitta niin siitä mun edestäni. Hui puu! Otan ton ison healthpackin ihan vaan sitä varten, että multa puuttuu 4 helaa. Öhö. Can you do about it? Ja taasko me hävittiin? On se nyt perkele! Tipsata, moi! Moi! Kaikki! Moi! Olla! Moi! Moi! Mikä tämä olla? Onko tämä uusi? CS on CS uusi, kyllä. Ei ole. Tämä on Overwatch. Miksi pikavipeilu, kun voi ottaa vaikka kytkyläppärin ja myydä sen ja tulee halvempi lainaa pitemmällä maksuajalla. Mä en varmaan sano mitään noihin läppäreihin. Eikö se Trackmania yrittänyt sitä? Bootmania mikäli. Ei mitään käsit. Yhtään en kuule. Jaha, aloitetaan taas tolla ja katsellaan minkälaiset huudit täällä oikein on. En yhtään kuule tiedä, on varmaan mahdollistakin, että sais tolle resoluutiolle tolle 21.9 näyttää. Kokeile. Voi saa kakkaa Diabloa sitten, perkelee. Diablo, myönnän etten oo pahemmin pelannut. Jaha! Siinähän on samanlainen
varolla kuin mikä on. Ajo auto. Aha! Merimaisemia! Maja ga. Vaatiiko tää koneelta paljon muuten? En pahemmin katsellu noita Liguidementsejä. Ei oo tullut paljon vastaavia sellaista, joka ei vei vaikka kaikki. No hyvä, just siinä mutta mä tapoin se. Oh fuck. Tää on kiva herra, mä tykkään tästä. Pitäkää vaan mua tylsänä, mutta mä tykkään. Tää on kauhean kiva. Mihin tämä maailma on menossa? Joo, kuule kun tietäs. Ei kyllä, 29 on aika turha, kun mitä leveämpistä epäkätelleksi mennään. Yhtenä näyttää nää kaaren vanat onkin ihan ok. Simulaattoripeleihin. Kuva ei, Finiti tulee niistä. Entä tulee ei ole hirveä tulokkaan kesken. Joo, itse asiassa noista peliohjaimista ainakin sen verran tekis mieli sanoa, että voi perse. Itse haluaisin, ehkä mä oon kuullut kauhean positiivista palautetta tosta muun muassa Logitechin G13 ja sitten, no, Razeriltähän nyt on siis Nostromo ja Orbweaver, tämmönen pelinäppi. Se voisi olla ihan kätevä tohon tota, mä pelailen näitä MMORPGitä, ainakin Final Fantasy 14, if you can remember. Mutta tota... Niin. Haluaisin koittaa, että onko siitä oikeesti jotain hyötyä. Koska mä oon saanut siitä sen verran hyvää palautetta. Nyt oli nätti kuti! Ai perse! Tuleekohan näihin laseihin reikiä, niin kuin, josta voi oikeesti ampua? Ei vist, en saa sanoa. Ai. PS3 ohjain on paras kaikkeen. No, on hyvä ohjain, mutta en oikein oo ohjain ihmisiä. Itelläkin oli tarkoitus ostaa kolmaskin näyttö, mutta tarvin vissiin uuden pöydänkin. Itellä täällä nyt tällä hetkellä kolme tommoista reilu 20 tuumasta. Ja tuota, suosittelen, en ehkä varmaan selviäisi. Tarjoa vähemmällä. Logitechin vanha Rumble 2 on en eeppisen kaupalla ikinä. Oh, tommonen perus pelimötti. Joo, no mulla on vähän tätä HD-70, joo, uskon. Itse käytän kahta näyttöä ja se mulle riittää. Nyt oli ennen... Joo. Varmaan kannattaa tätä peli. Oli ennen kaksi kertaa, on toinen laukes Assyllä. Okei, nyt on uunissa valmistaa. Rendez-vous avec la mort. Turret ahead. Sniper. Tota. Eiköhän tonne nyt pääsi mukaan mäisi. Hei, meillä on toi kuu. Mitäköhän tää tekee tuossa superistansa? Nyt mä hukkasin kaikki. Avainomaiseen tapaan. Ole ikinä mitään käsitystä, missä mä juoksentelen.
Niin, nyt näytetään olevan sellaisessa paikassa, jossa vähän ehkä tapellaan. Mikäköhän tämä? Nätti! Nyt on teidänkin myönnettävä. Ai perkele. Saattaa mennä kyllä hetki, että tää noin kaikki. Tää olis kauan paras. Jos tykkää. Aa, paska, munkin sitten itse ostin ton GTX 970, mutta nyt tuntuu prossu laahaavan ite perässä. Itonen kosta 400. Joo, meikäläisellä on GTX 980 tällä hetkellä tuolla pyörimässä. Ajattelin hommata jossain kohtaa toisen. Ja tota... Rossunahan huutaa 8370. Tule perkele sieltä! No, muutama joulusotti, mutta ei näköjään oikein. Ei nyt saanut yhtään kunnon riisipuurosottia tonne. Ai! Kaikö niitä? Rahaa palaa niinpä. Rahaa on kuva kiva. Pöydälle on kiva polttaa, joo. Onneks on takia. Työt olis kivoja. Tais ehkä paremman koneenkin. Mun on tämmönen nuhapumppu, mikä tää nyt on. Niin... Ah! Ups, oliko tää lasku Ville kannin? Oi. Kyllä mitä? 3770. Oikeastaan. Niin. Hyffi olisi kauhean kivaa. Jos joku voittaa lotossa, niin mulle saa lahjoittaa paljon rahaa. Voisitko nyt laittaa sen sun kilpes jonnekin? Ai! Voiko itse sä vaihtaa nikkiä? En tiiä. En oo koskaan kokeillut. Mitä? Toi ei oo meikäläisiä toi! Mä tapoin sen, mutta näköjään kun kävelin itse kuoppaa. Hyvä. Lopu on vissiin hävittänyt kaikki vanhat osat. Joo. Se uhraa ne PC jumalalle. Kyllä itse asiassa. Näin teen. Tota, mutta emolevy olisi seuraavaksi menossa vaihtoon, että jos vaan on tarvetta, niin saa ottaa kontaktia. On muuten harvinaisen vikkelä kaveri. Okei, mä en tiedä mikä toi oli, se oli joku turhetti. Jos voitan lotossa vähän suurempia summia, jos vaikka koko muun TV ja työllistän kaikki, koska silloin pois pitää kerro ihmeessä. Kai oot muistanut lotota. Oh, hei, mulla on varaa siihen. Perkele! Nyt on meidän vähän hektinen rähinä.
Otetaan sitä. Oh, no ei otettukaan. Väärä napi. Efeat. Voihan paska. Mikä emo siellä on tällä hetkellä? M5 A99X. Jääpyölle ponareita. Tää on eka kerta, kun oon kattonut muun TV-striimiä. Aina ollut tunnipäässä lopetu. Joo, no tossa oli alussa, oli vähän takkua, että silleen ei ollut mitään varsinaista kiirettä. Että nyt ihan vaan sen takia, että vaikka mä nyt koitan pitää näitä tämmöisenä tunnilla siinä, niin ei mulla nyt tässä mitään kiirettä. Piirikarhu, sovitaanko, että jos ostat kukanavan, niin laitat partajarkon tekemään uutta helmaa esim. Lukemaan naisten seksifantasioista kynttilän valossa. Tulis joka viikon sunnuntaina 2022. Mun mielestä toi on helvetin hyvä idea. Okei, te varmaan haluatte nähdä, kun mä pelaan. No joo. En taaskaan kerinyt vaihtaa, mutta... Sanokaa ihmeessä, jos haluatte, että mä vaihdan heroa. Mä nyt tykästyin tähän kauheasti. Tää on kiva. Attackers incoming in 30 seconds. I'm ready to kill. Armor here! Oh, such potential! Let's do it! Mitäköhän päin ne on tulos? Äijä väsäs tohon tommosen. 5, 4, 3, 2, 1. Attackers incoming. Ah, ok. Heitetään tommonen. Menipä pitkät. Häistä. Paska. Jopas tuli hiljaista. Joo, sori, anteeksi, mä unohdin puhua. No niin, sanokaa ihmeessä, jos haluatte, että mä vaihdan hahmoa, koska tää voi käydä tylsäksi jossain vaiheessa, jos mä vaan jyynään koko ajan samalla. Bitch! Puolta koittaa joku tulla kikkailemaan. Oi, headshot! Ai. No, niin. Jaa, no, ei se mitään. Mä aina unohdan vaihtaa tää heroa. Mä jää hirveen kauan, tai siis niinku myöhään viitti huutaa täällä mun kämpässäni. Thank you.
Missäköhän mä taas oon? Kauhia huuto. Tuolla menee taas toi animulohikäärme. Niin, ois kiva. No se ei välttämättä olisi niin kiva kuin asu. Kiitos. Vähän sattu, mutta no can do. Takaisin päin. Oh! Vaihtaa. Mikä sä oot? Ei. Let's try that again. Ei. Ei. Tekitäs tällä taas. Death walks among you. Da-da-da-da-da. Ei juippi ollut tuo enää. Ai. Aha! Ovela! Ei toi ei oo ihan mun ero. Tämä oli kiva. Otetaan se. I will protect the innocent. Aha! Selvä. Asia hyvin, pizza. Oiskos missään hyvää kuvaa Grönbergistä ja Tontsasta? Löytyyhän niitä on muuten vetän. Back into the fray. Oi! Kylli, mutta ehkä saatoi kuolla itsekin. Jääsi. No niin, no tai Snipu on aivan mahtava klassikki. On se. Ja ei muuta samasta paikasta uudestaan, koska opiksi ei oteta. Juttuja tapahtuu. Ai. Joo. En ehdi edes huudelleen enää. Overtime.
Eikö ehdi näköjään? On se nyt perkele. Ei, mitään ei tullu. I hear you. I will not fail again. Ehdinkö vielä huudeille? Juukille menee. Tai no eihän me jää puoltais minuuttia. Mitäköhän tän toi ulti tekee? Aha! Okei. Okay. Gamerifebusta varmaan löytyy. Uskoisin vittu kuumassa ainakin ekspotaas ihan liikaa. Olisin lähtenyt, mutten pääsen. Nytten taitaa. No joo, minun. En mä tiedä. Ehdin. Osu. Oi! Kylli. Ai! Pada, la. Osu. Tämähän vaan jatkuu ja jatkuu. Ne osaa niinku päättää, kun mitä se voittaa. Eihän tästä nyt taas oikein yhtään mitään. Vaihdetaan taas heroa, mennään taas tolla, niin tänne saatas asioihin. Ai.
Rains from above! Taas overtime. On se nyt perkele! Tulihan sieltä kuolema. Hitto vie. No. Mitään ei voi. Play of the game. Justice rains from above. Päädyin game camiin. Hyvä mä. Mutta juu. Tuplat päättää, otanko lisää kahvia. Otat. Tuplat. Tuossa. Mutta. Minen viitti enempää huutaa täällä mun kämpässäni. Jotenka meikäläinen opettelee. Mut hei! Ensi viikolla uudet pelit, uudet kujet. Yhtään en tiedä vielä mitä silloin pelataan, mutta menkää ehdottelemaan tonne mun TVlle. Ja katsellaan, että mitä sieltä sitten löydetään. Toivottavasti jotain kivaa, jänskää ja hienoa. Ja mä sanoisin, että ensi viikon striimi on torstaina 20.00. Elikkä mutta ei muuta, jatkakaa ja nähdään silloin. Kiitos, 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 kiitos.